Moi vaan moi sulle siellä ruudun toisella puolella. Tänään luvassa hieman erilainen video. Mennään katsomaan uutta hevosta, jonka mä ostin. Mutta ennen kuin tehdään se, niin katsotaan tämmöstä yhtä peliä, joka hyvin olennaisesti liittyy SSO:hon. Eli tämmönen kuin Star Stable Horses, eli Star Stable hevoset. Ja tämähän on vähän jotain mainoksia. Ja mä en oo tätä tosiaan aikaisemmin kokeillu, niin mennään nyt sitten katsomaan, että mitä täällä näkyy. Laitetaan tää asentun, tää aika hitaasti tän latas, mutta mä en tiedä, mulla onkin puhelin aika täynnä. Ja tässä on nyt sitten tää itse peli. Ja hyväksytään noin jotkut käyttöohjeet. Täällä on sitten näitä hevosia, ja tosiaan kun saa tämmösen hevosen kymppitasolle, niin sen voi sitten ostaa ihan tonne peliin. Mut joo, oi että toi enkkutäykkäri on niin ihana, mut joo. Tosiaan täällä on näitä eri rotuja, ja näissä on useampikin aivan ihana, minkä mä haluaisin hankkia. Ja näissä on näitä eri värivaihtoehtoja, jotka näkyy tuossa ton rodun oikealla puolella. Oi toi quarter on kans ihana. Mutta tosiaan valitaan näistä yksi ja aletaan sitten hoitamaan sitä, niin sitten kun se on hoidettu kymppilevulle, niin sen voi ostaa. Ja mä haluan nyt ottaa tän suokin ihan vaan, koska no miksi ei, mulla ei vielä oo suokkia. Ja mä päädyin tällaiseen ihanaan nimeen kuin Jatsi-tähti. Ja se on mun mielestä oikein hyvä suokkinimi. Täällä on tää Maria, joka onkin varmaan jo aika monelle tuttu tuolta Murlandin talleelta. Ja höpistään sen kai jotain. Mut joo, no niin, täällä on meidän ensimmäinen varsa tässä pelissä. Tutustutaan vähän tähän peliin. Mä en oo tosiaan tätä aikaisemmin pelannut. Täällä on tällaisia eri tallivaihtoehtoja. Ja tässä on tää pikkunen suokkivarsa. Tallennetaan kuva, koska miksi ei. Ja täällä nyt näyttää. Ei muuta kuin asetukset ja kaikki on kohillaan, niin lähdetään hoitaan tätä. Tosiaan alkuun nämä on aika tämmösiä simppeleitä. Nämä päivittäiset tehtävät on ruokintaa ja ihan perushoitamista. Mutta sitten tulee mukaan myös tommosia erilaisia koulutteluyttöjä, missä laitetaan toi satulahuopa ja sitten kaikkia tämmösiä ihme pään kääntelyjuttuja, varmaan ihan vaan siis maastakäsittelytehtäviä. Mut joo, tosiaan nyt tehdään nämä vielä uudestaan. Täällä on eri juttuja nyt sitten uudella kierroksella ja pitää jälleen kerran ruokkia, mutta sitten myös hoitaa heppaa. Ja sitten, tää oli mun mielestä kaikista hankalin toi ihme rapsuttelutehtävä. Mut joo, sitten kun on nämä tehty, niin tosiaan mä huomasin, että tässä on sellainen päivittäinen vähän niin kuin jälleen kerran, kun siinä oikeassa SSOssa on se kello, missä pitää ottaa se keltainen kello, ottaa seuraavan päivään, niin tässäkin pitää ottaa seuraavan päivään. Joten katsotaan vielä, mitä täällä on, niin kun ennen kuin skipataan sitten siihen hetkeen, kun Jatsi-tähteä on kouluteltu jo jonkun verran. Tässä on meillä ihan jo hevosen kokoinen otus. Ja sillä on nyt sitten vähän erilaisia tehtäviä täällä. Edelleen pysyy nämä perushoitojutut. Mutta sen lisäksi tänne tulee sitten tällaisia vaikeampia kouluttelujuttuja. Esteiden hyppäämistä ja sen semmoista. Mut joo. Kuten ehkä joku saattoi tarkkasilminen huomata, niin tuolla tarhassa on jo toinenkin varsa odottelemassa koulutusta. Ja katsotaan, jos mä joskus sen ehkä sieltä ostan. Mä huvikseen otin tonne tommosen ihanan valkoisen täplikkään pikkuhepan.
sen lisäksi, kun mä oon tehnyt näitä suokkitehtäviä. Tässä myös tyylikäs näyte siitä, miten tätä ei tehdä, tätä hyppykoulutusta, koska mä oon niin taitava ja pro. Mutta toinen kerros meni jo paljon paremmin. Mut no niin, eiköhän nyt meillä on jatsitähti kymppitasolla, joten ei muuta kuin hankitaan jatsitähti meille. Ja hypätään takas pelin pariin. Täällä on meillä meidän ihana suokki. Ja tosiaan kun tän ostaa, niin tää on heti tuolla kymppitasolla, eli sillä minkä se on kouluttanut tuossa pelissä. Ihan hauska mun mielestä. Ja tässä mä nyt valkkaan vaan asua tälle, mutta aika monet asut tälle onneksi sopii, tää on oikein söpö. Mulla ei vaan tällä hetkellä vielä ole hirveästi mitään tavaroita, niin mennään nyt ihan tällä perusluukilla. Sitten mä haluan vielä vaihtaa tämän harjan väriä, tai ei väriä, mutta siis harjan mallia. Joten katsotaas. Tämä oli tosi vaikea, koska tavallaan mä olisin halunnut jonkun tämmöisen ehkä lyhyen harjan, koska mä tykkään lyhyestä otsiksesta tällä. Mutta sitten mä en tykännyt hirveästi noista, niin kuin miltä se harja itsessään näyttää sivusta, joten pystyharja it is. Tässä meillä nyt on jatsitähti. Ja mun mielestä on aivan ihana heppa. Ja Suomen hevosen tyypilliset ominaisuudet kyllä löytyy ehdottomasti tältäkin tyypiltä. Ja tää on tosi reipas esteillä, mutta myös koulussa oikein taitava. Ja sanotaan näin, että välillä ehkä vähän jopa menevä tapaus suokiksi, mutta ei se mitään. Se on ihan kiva olla sellainen. Mä en tiedä, jätä kommentteihin, minkälaisia suokkeja sä tunnet. Onko ne tommosia meneviä vai semmosia vähän juntturoita. Me suomalaiset välillä ollaan vähän sellaisia. Mut joo. Tosiaan sen lisäksi, että jatsitähti on oikein taitava koulussa, niin se on oikein menevä tapaus myös maastossa. Ja tää on kyllä tämmönen aika lailla, mä en tiedä miksi ne sanoo ulkomailla, onko se niinku all arounder vai jotain sinne päin. Että niinku joka lajissa oikein menevä tapaus, niin tää on just sellainen. Mut joo, ei tässä sen kummempaa. Vähän katsotaan, että minkälaiset liikkeet ja niin edelleen tällä on. Mitä sä tykkäät näistä suokeista ja mikä on sun lempiväri? Mut hei, kiitti tosi paljon kun katsoit tämän videon. Nähdään taas uuden videon parissa. Jätä tykkäys ja tilaus. Moi moi!